No niin, sitten Magox Melt, eli tällainen puhtailsiipinen striimeri. Mulla on taas tuossa P800 kakkoskoossa. Väkänen siitä on lytätty ja vähän on koukun silmään oikassu. Ei mitään. Kasinolla valkoisen veevuksen lähdetään liikenteeseen. Nyt mä jätän aika reilusti jo tässä kohtaa tilaa tonne päälle. Saadaan sinne häkilät ja muut rojut mahtumaan. Tässä tulee aika reilusti kamaa siipeen, niin se täytyy tuossa huomioida. Pohjustelen ton koukun varren tonne koukun väkäsen ja kärjen puoliväliin. Tästä Magox Meltistä näkee kaiken näköisiä muunnoksia ja versioita kyllä netissä. Ja tämäkin tulee olemaan jonkin tasoinen muunnos, koska mä en tykkää käyttää sitä morsiosorsaa tuossa pyrstössä kalastuskäytössä. Mä en ole jotenkin oikein nähnyt sitä järkeväksi, että se ei oikein pysy kasassa eikä se sitten näytä taas hajonneena ihan niin siistiltä. Et mä oon tykännyt laittaa tuonne punaisesta kukosta ton pyrstön. Ja kukkoa sillä lailla, että otan täältä aina siikasnipun niin, että noissa on kärjet tasan. Repäsen sen tosta höyhenestä ja sidon tuohon koukun varren päälle. Ja sitten otan seuraavan täältä. Niin tällä mä pystyn pienissä nipuissa ottamaan ton pyrstön ja mä saan pidettyä nää suhtkoht tasamitassa. Saan vähän siistimän näköisen pyrstön tonne sitten aikaiseksi. Sitten tuossa pystyy myös säätelemään vähän helpommin sitä, että kuinka paljon sitä materiaalia sinne sitten kaiken kaikkiaan pyrstölle tulee. Otan vielä pikkasen lisää tostani. Tuossa olisi aika lailla sellainen hyvä nippu. Ja 1,5 kertaa kitaa on yleensä mulla ollut tällaisen siikasnipusta tehdyn pyrstön mitta. Pikkasen jopa pidempänä. Välillä on tykännyt laittaa, että sinne tulee selkeästi sitä väriä ja eloa sitten sen pyrstön mukana. Sidon sen tonne suoraan koukun varren päälle kiinni ja vähän voin asetella sitä. No sitten mä sidon sen pikkasen pidemmälle matkalle vielä tonne lopullisesti. Ja voin nämä jämät täältä katkoa. Ja nyt on huomioitava, että mulla tulee tähän tinselirunko ja metallitinselistä, niin mun on tehtävä tosi tasainen pohjustus tuohon alusrunkoon. Muuten meille tulee oikeasti ongelmia sitten sen rungon kiertämisen kanssa, että se alkaa se tinseli menee kuprulle ja sieltä alkaa näkyä sitten rakoja. Eli tässä kohtaa mä päätän vähäksi aikaa tämän valkoisen ja otan ton Unin Underbody pohjustuslangan. Ja sillä lähden paikkailemaan näitä möykkyjä tai lähinnä tota möykkyä, mikä tuosta pyrstön kiinnityksestä sitten tuli. Tässä kohtaa mä kiinnitän tämän valkoisen langan uudestaan. Ja niin, että mä tuun tämän pohjustuslangan päälle ja kiinnitän sen. Ja puoleen väliin matkaa ton pyrstön kiinnityksestä, niin mä kiinnitän toi ja katkaisen tuonne viistoon. Niin
saadaan tossakin tota kohtaa, missä tuo pyrstön kiinnitys ja alusrunko vaihtuu, niin vähän paikkailtua. Vältän ottamasta sidontalankakierroksia tuolla ihan takana. Silloin sinne ei rupea sellaista muuta runkoa paksumpaa kohtaa muodostumaan ja se selkeästi lähtee tuolta huompana. Sitten mä vähän tasottelen tässä matkalla tätä alusrunkoa ja kiinnitän kierteen. Ja kierteenä mä käytän tuollaista UTC vaijeria. Olen tykännyt tuon metallitinselin rungon kanssa käyttää myös metallista vaijeria kierteenä. Jotenkin se omaa silmää vaan sopii siihen. Ja tämän kiinnitän koukun varren alapuolelle. Eli kaikki metallit yleensä perinteisesti kiinnitetään koukun varren alapuolelle. Ja itse asiassa siinä on ihan syynsäkin. Silloin ne raskaat metallit myös painottaa koukun varren alapuolta eikä päällistä osaa, niin se ei lähde kippaamaan tuota perhoa ympäri. Se ei rupea uimaan selkään. Sellainen idea siellä on taustalla. No nyt on kierre kiinni tuo. Ja ennen kuin mä lähden tuolta tulemaan takaisinpäin tai teen mitään, niin mä kiinnitän myös samalla ton runkomateriaalin. Eli runkoon mä käytän tuollaista unin pakotettua hopeeta. Ja sen mä kiinnitän tonne niin, että mulla on tuollainen loiva kolmio leikattu tohon päähän. Kiinnitän sen tänne alapuolelle, pikkasen tälle omalle sivulleni. Ja ton kolmion idea tässä itse asiassa on yllättävänkin tärkeä, koska tää metallitinseli kierretään vaan tuolta takaan tai eteen. Niin tuolla takana, missä se lähtee, niin jos ei siihen leikata mitään tollasta, niin se joko vähän työntyy tuosta rungosta yli tuonne pyrstön puolelle, tai se jättää tuonne tyhjän loven. Tuolla voidaan vähän peittää sitä ongelmaa. Kyllä sinne helposti sellainen pieni lovi jää. Mutta tuolla sitä voidaan vähän ennaltaehkäistä. No sitten tuun tänne eteen. Ja ennen kuin lähden tuota kierrettä, tai tuota runkomateriaalia kiertämään, niin mä laitan tuohon lakkaa alle. Se pitää tuota vähän paremmin aisoissa tuota runkomateriaalia. Mutta ihan älytöntä määrää mä en laita, koska se helposti hikoilee sit tosi paljon tuolta läpi tuosta tinselirungosta. Ja tuon metallikierteen kanssa tämä lakkaus tai liimaus tässä kohtaa nyt ei ole vielä niin tarkkaa, mutta jos toi tehtäisiin muovitinselistä, niin sitten mä suosittelisin kyllä katsoa tarkkaan, että sinne tulee jotain kiinnikettä, kemikaalia tuonne alle, koska se helposti alkaa sitten kalastuksessa luistelee. Helposti sidontalankakierrokset ihan vaan kastuessaan ja sitten taas kuivuessaan niin ne vähän löystyy, niin voi olla, että nuo materiaalit alkaa sinne päällä sitten luistelemaan. Kuitenkin nyt otan tämän pakotetun täältä ja lähden kattelee, että se lähtee tuolta siististi ja heti alkuun ei kannata laittaa tälle painetta, koska siinä helposti käy sitten niin, että se katkee. Eli kun se taittuu ja sitä lähdetään vetämään, niin silloin se helposti katkee.
No sitten varovasti lähdetään liikkumaan eteenpäin. Käytännössä niin, että jokainen kierros aina loksahtaa tuohon edellisen eteen. Ja minkä takia mulla oli tuo valkoinen lanka tuolla alla, niin syy on se, että kun tähän tulee hopea runko, niin sieltä ei ole ainakaan mikään räikeä tai musta väri loistaisi alta, jos siihen joku pien rako sattuisi jäämään. Vähän tarkistelen aina, että se menee siististi molemmin puolin. No sitten tähän eteen tultaessa, niin tässä on oltava tarkkana, että saadaan jokseenkin hyvin se tosta rampilta vietyä toi metalli eteenpäin. Kiristelen sen tohon. Katon, että tuli suht koht siististi. No sitten toi vaijeri. Olen tykännyt ihan penkkiä pyörittämällä vaan vetästä sen tuohon päälle. Katselen, että tuli siististi. Ja sitten kiinnitän sen tuohon. Mä kiinnitän sen niin, että se näyttää, että se jää tonne alle, mutta se, käytännössä se on niin kuin mulla tässä sivulla, että mä taitan sen koukun silmän myötäisesti. Mä saan ton sidosalueen paksuutta vähän kontrolloitua niin helpommin. Tulee tuollainen paksu metallinen kierre, niin se ei nyt ihan kaikkea peittäisi tosta. No sen mä voin tuolla pyöritellä, eli yhteen suuntaan kun pyöritän, niin siitä murtuu tuo rakenne ja se napsahtaa poikki. No, siinä mulla olisi käytännössä noin rojut aika lailla kiinni. No sitten kurkkuun häkilä ja siihen ihan samaa punaista kukkoa. Ja katon mistä noin vähän alkaa kasvamaan noin siikasten pituus, niin siitä kohtaa isken sen tuohon kiinni. Eli parilla kierroksella käännän tämän kärjen taaksepäin. Sitten tuun tänne eteen oottelemaan. Ja voin ton tosta katkaista. No sit mä tuplaan tän, eli vien nää siikaset samalle puolelle tota höyhentä. Silloin tuo kiertäminen on paljon helpompaa. Saadaan ne kaikki asettumaan siististi tänne taaksepäin. Sitten on riittävästi häkkilää, niin voin sen tuohon päätellä. Itse asiassa voisin tuosta yhden kierroksen ottaa poiskin. Ei tarvi olla ihan noinkaan tuuheeton. Eli häkilän kun kiinnitän, niin mä nostan sidontalangan ja sitä vasten taitan ton häkilän ja tuun tuolta siikasten välistä. Silloin mä en jätä siihen siikasi enkä mitään ylimääräistä kauheasti alle, niin mä saan siistin kiinnityksen siihen.
Sitten voi näitä ihan ylimääräisiä tästä vähän strippailla. Pari kierrosta ja katkaisen ton ruodin tosta. No, tässä kohtaa mä päätän tämän valkoisen langan. Eli sille meillä ei ole enää oikeastaan tarvetta. Tai itse asiassa voi sitoa tuollakin loppuun asti ja sitten vaan mustalla lakalla peittää. Mä tykkään käyttää tuota mustaa lankaa tästä eteenpäin. Häkillä mä pyrin sitomaan tuonne koukunvarren alapuolelle ja sivuille. Eli mä tuosta ylhäältä vedän sen molemmin puolin niin kuin kahtia, eli mä jaan sen molemmille puolille. Eli tulee aika paljon materiaalia siipeä ja jäykkiä materiaalia, suosittelen käyttää suht paksua sidontalankaa. Ei oikeastaan järkevää käyttää kauheasti ohuempaa tuossa. Tai no, helposti sitten löydetään sellainen tilanne edestä, että ne tavarat on ehkä sidottu sinne siipeen, mutta ei ne siellä pysy. Elikkä näin. No sitten ensimmäisen sinne tulee valkoista puktailia. Sitten mulla on vähän kökköä tää keltainen. Mä katon, että minkä pituisen mä uskallan tuot siipeä alkaa tekemään. Mun riittää tuolla ylipäätään mitta tossa. Eli tuo valkoinen puktailin tulee pidemmälle kuin tuo pyrstö. Sidon sen tuonne kiinni. Pyrin pitämään tuossa ihan koukun varren päällä sen. Joo. No sitten tulee se keltainen. Keltainen ihan millin saa olla pidempi kuin toi valkoinen oli. Mulla oli tässä näitä lyhkäisiä karvoja joukossa, niin niistä osa lähtee tuossa pois. Ja sen verran tulee keltaista sitten. No sitten tulee tuo violetti tuohon ja siitä kans tollanen pieni nippu. Ja tää päällimmäisenä tonne vähän pidempänä kuin tuo muu siipi. Ja aina kun kiinnitän, niin tuohon päälle ja keskelle. Saadaan pidettyä nuo värit suht kohta niin kuin omissa raidoissaan. No sitten tulee oikeastaan ton siiven niin kuin viimeinen komponentti, eli riikin kukkoa. Laitan sinne sellaisen 5-7 herliä. Tossa on 2, 4, nyt se on 6. Laitan 6 siihen vielä
päälle noita. Kattele vähän, mitenköhän ne tossa taipuis. Kiinnitän ne tuonne siiven päälle. Tämä oikeastaan on mun mielestä näistä kaikista turhin komponentti. Mä aika useasti kalastusperhosta skippaan ton riikinkukon tuo päältä. Se ensimmäinen, mikä karsiutuu niin kuin pois, ja silloin tuo violetti yläosa kuitenkin. Niin. Mutta olkoon nyt siellä. No sitten katon, että ne pysyy siellä. Sidontalanka on pysynyt tiukalla. Ja sitten tulee nuo posket. Eli tavin kaksi höyhentä. Tää tuli sille puolelle. Eli tää tulee tohon melkein voisi sanoa, että rungon myötäisesti. Noin. No sitten sinne tulee vielä noin silmät. Eli viidakko kukkoa ja molemmille puolille. Pyrin täältä valkkailemaan sellaiset suht koht menevät parit. Kiinnitän tän ensimmäisen. Se tulee tuohon. Vähän voin sen asentoa nostaa noin. Sitten tulee toi toinen. Se tulee sille puolelle. Joo. No, ne on aika lailla jees. No, sitten varmistetaan kiinnitystä vähän, niin sipasen pikaliimaa tuohon sidontalangalle reilun pätkän. Täältä pään takaa. Liikun tuohon eteen. Käytännössä liimaan ton kiinni nyt ton pään tuossa. No sitten kun tuntuu, että tuo alkaisi tuolla pysymään toi paketti, niin voin leikata partoterällä tästä eestä nää
Jämät poikki. Noin. Sitten piilosolmu tuohon eteen. Noin. No sitten tietysti tuohon eteenhän jää näkyviin vähän kaiken näköistä väriä ja muuta tuosta. Meidän pitäisi se tuosta peittää. Ja miten sellainen sitten tapahtuu, niin mustaa lakkaa. Että pitää vähän sekoitella, että tämä on aina erillään tämä väri ja tuo lakka tuolla purkissa. Mun pitäisi tässä kohtaa sitten lakkailla toi tuolla mustalla lakalla. Ja mä vähän kun samalla mä lakkaan ton pään kauttaalta, mutta mä samalla myös ikään kuin liimaan ton kiinnityksen tosta vielä välistä. Eli imeytän ton mustan lakan tuohon, mihin nuo materiaalit kiinnitetty. No sitten tuo musta lakka, kun on kuivunut, niin mä alan lyömään tuohon kirkasta lakkaa seuraavan kerroksen. Aika useasti se tälle ensimmäisellä kerroksella jo riittää, että siitä tulee sellainen siisti ja tasainen, mutta se voi useasti vaatia vielä toisen ja kolmannenkin. Sen mukaan kattelee, että miten se lähtee siitä muodostumaan. No tossa siinä olisi nyt se kaksi kerrosta kirkasta lakkaa sitten päällä, että tuon näköiseksi sen sellaisella lakkaamisella ainakin saa. Sitten jos haluaa, niin noita kaikkia komponentteja voi tietysti vähän vielä ohjailla asentoonsa, kostuttaa, taivuttaa, muulla tapaa ojentaa tuossa sidoksessa. Jos haluaa, niin puktailsidoksissa monesti saadaan huomattavan paljon vielä näköä sille, että kun ne tavarat on sidottu kiinni, niin sitten vielä kastelee sen, että laittaa raanasta lämmintä vettä ja pitää siinä lämpimässä vedessä ja laittaa johonkin ylös alasin kuivumaan hetkeksi aikaa roikkumaan sen, niin se puktail asettuu sitten siihen asentoon, mihin se on siinä kohtaa hakeutunut, niin saadaan se sellainen vähän pienen kalan profiilimainen ja tavallaan ehkä samassa linjassa paremmin kulkeva profiili sille sidokselle sitten vielä viimeisteltyä siinä, mutta kyllä se siellä kalastuskäytössä sitten viimeistään alkaa oikenemaan, että ei mitään ihan älytöntä huolta kannata siitä kantaa. Mutta sellainen, mä koks melty.